Pitää. There's no fear.
Kiekko pyörii siellä edelleenkin, Filppula syyttää hallussaan ja hakee sieltä syöttöpaikasta, tulee Hietasen laukaus ja komea on kuti! Ja onko siellä sitten ohjaamassa joku maalin edessä, Hietasen komea pyssy lähtee ja onko Mikko Koivu painoinen siellä välissä joka tapauksessa. Tasan 30 minuuttia palattu ottelun kokonaista aikaa ja Suomi ottaa ottelua 2.48 ottelun toista erää on. Näyttää siltä, että koko ajan haetaan ja Niko Kapanen ja siellä Tuppurainen tarjoilee nyt sitten Niko Kapaselle, joten tämä on yhtä maaliin iloittelua. Nyt kansa saa mitä kansa on tullut pyytämään tänne ja Tuppurainen on tullut ottaa MM-tasolla myöskin ensimmäisen tehopisteensä itselleen. Kaksi ylivoimamaalia tehdyt. Ja tuleeko tästä sitten kolmas? Se nähdään kohta Mäenpää. Ja välittömästi sitten kiekko sinne Vilppulan kautta. Jussi Jokkitelle. Loistava kuvio! Vilppula Koivu ja Jussi Jokinen saa lyödä tyhjää maalia.